kaikille. Nyt mä kuvaan tällaista kouluaiheista video. Elikkä mä näytän mun koulurepun. Ja mun jumppakassi. Mun ensimmäisenä tää on mun se super ihana koulurepu. Tällainen puman. Ja niin. Ja tää on sellainen koulun... Vaan repun sisällön esittely ja repun. Ja niin. Mut pistäkää ensin pökku pystyyn. Ja mitä kyllä saakaa pökkupistossa tykkäsitte, että joka kanavat on tilauksessa. Ja sitten, kun saadaan 30 tilaa, voisin pitää koulutarvikearvonnan, missä mä puhuin viime videossa. Mä voisin ottaa taas tonne alas sitten tietoon, niin kannattaisi käydä sieltä katsoa viime videossakin. Kannattaa käydä tsekkaa sieltä. Koska 30 tilaa ja spessu. Arvota. Ja niin. Mutta, joo. Elikkä aloitetaan. Elikkä mä asin City Marketista 22,95 senttiä vai eikä se nyt oo sinne tänne. Niin mä asin 23 eurolla tällaisen. Tai sitten en mä tätä ostanut. Mutta tässä ihan super ihana repu. Siis on tässä ihan sikapitkä narut, tai siis nää tällaiset säätiöt. Ja tää on tällainen heijastin. Tässä repussa on tällainen heijastin, missä on puman logo. Ja tää on tällainen tosi mukava selässä, joka on super ihana. Voisin laittaa vaikka jotain, en mä tiedä. Ja sitten nyt kun tää toisella puolella on juompulintu, mutta tällä puolella on tällainen juomapullo juttu, niin mä ajattelin, että tänne sit vois laittaa juompullon, kun mä otan mukaan. Koulun sellaisen juomapullon. Sitten tässä on tämmönen Puman cool logo, missä tää Puma. Sitten tässä on tällainen vetskari, jos ei lue mitään. Ihan peruspinkki tämmönen repun väri on siis roosa. Sori, jos tää kamera vähän vääristää, koska tämä on repun roosa. Ja täältä kun avaa, niin tää paljastuu tämmönen todella tilava. Mun siis sormet on täällä. Täällä. Ja tää on siis todella tilava. Näkyyköhän tässä videossa? Ei varmaan näy. Mutta siis ihan sikatilalla, vaikka mä sanoin sitä etulokeroa oikeastaan tänne. No, ei oikein tullut mitään. Koska mä en tarvii mitään sellaista, mikä tulisi tänne. Paitsi puhelin, mutta sitäkään mä en laittaa sitä. Sitten tulee mun joukulla. Sitten tälle ei ole mitään kanssijoukeroa tuolla takana. Sitten avataan reppu. Ja näissä jutuissa lukee Puma. Näissä vetskareissa lukee Puma. Hitsi, jos nyt näin. Tällöin nyt se lukee Puma. Tai lukee, on aina lukenutkin. Tässä toisessa veskarissa ei lukee. Ja mä ajattelin, kun se pökaruokalla on tosi ihana. Tällainen reppu. Ja... Niin. Tää on kans tosi tilava tää mun reppu. Ja tää on tosi söpö ja tosi tilava tällainen reppu. Sitten tässä on mun ihana penaali. Tällä on missä tällaiset klipsit. Ja tässä on myös huulet ja sitten jotain flamingoja. Tosi kesällä mä tykkään ihan sikana. Ja täältä paljastuu tällaisia 05, tällaisia kaksilainen peräpakkaus. Tällainen kynän tällainen peräpakkaus. Tällainen. Sitten tää on tosi sepä kokistaratiin, millä mä kokeilinkin jo. Tämä tuota oli ihan super hyvä ja kätevä, tämä on ihan super sepäkin. Mä tykkään nää Coca-Cola tällaiset kynätarvikkeet, on ihan sikakalli, mutta mä oon ihan sikasepä. Sitten on tällainen tosi sepä tällainen, tällainen Stadler-merkkinen. Tällainen kumitalohikko vielä tällainen, se on mieleen mattoveitti tästä. Se on tällainen kiva, tää on ihan super sepä. Tää mintavirreni tuli kohta muutkin väriä. Tällainen repun värinen ja sit sellainen toinen. Sitten mä ostin tällaisia ihan super ihania lyijykyniä. Niillä on monta eri väriä. Tällaisia tässä on, tää pinkki on nyt tosi mun lempiväri. Ja nämä on merkiltään... Big, tällainen. Or vai Big, kumpi kanssa. Näin. Tällä sitten super sateenkaaren väristä tulee mieleen näistä. Sitten super ihan. Ja sitten tällainen yksi tällainen lintuvihreä löytätökkinä. Nämä on ihan super super.
Ja mä tykkään näistä ihan hirveästi, näistä kaiken maailman kynistä. Ja ne on ihan sikaset voi mun mielestä. Mä muistan, että tästä puuttuu jotain. Perus vaaleanpunainen kalenteri. Unohtu. Mut joo, tästä on aika ankeeta sinne kohdalla, mutta ei hätää. Tää on sulle ihana koulutukin. Ne ei kyllä ole hirveän ihania, kun mä nähdään, että kaikkia nähdään. Mutta koulutukirjat tulee tänne, sit vielä kansio ja... Eipä muuta. Kai. Puhelin. Joo, kuulutaan tähän juttuun. Okei, ehkä vähän vakavaa, ehkä vähän liian iso reppu, mutta oli kuitenkin halpa. Mä menisin ostaa sieltä Adidaksen repun, mutta on hyvä, että en ostanut, koska tämä oli parempi. Tai siis en mä tätä osta edelleenkään. Sitten mä ostin tota kilpailutarjolta tällaisen ihan super ihanan vanssin tällaisen jumppasäkin. Tällaisen. Ai joo, ja tänne mun reppuun tulee sellainen aina huppari. Eli jos alkaa yllättäen alkaa ihana kesäpäivä muuttuukin hirveäksi sadepäiväksi, niin siis täällä on huppari vaan voidaan varata, tai siis takki, mä ajattelin tehdä enemmän huppari. Ja jos menee vaan kyllä... Jos siis tulee tuolla kylmää, niin siis me voi laittaa sen. Niin, mä ajattelin, että se olisi kätevä. Ja sit jumppa, kassi. Meillä tulee kaikki mun jumppatarvikkeet. Ja siis hyvä, että toi reppu on tilava. Ja siis jos me menee vaikka metsään tai jonnekin, niin sit sinne voi laittaa vaikka jotain. Mä en kyllä veistä tuon metsään. Tämä on enemmän sellainen reppu, mikä voisi vielä. Tää on varsin tällainen tosi cool reppu. Ja tästä mä laitan tällainen yksi klipsi, tällainen tästä, mistä mahtuu sormi. Niin se on tässä. Sitä ei hukattu, vaan se on tässä. Mutta mä ajattelin, että se keksisi jonkun muun ja eikä tää varmaan romutipu. Koska ei mun niin pieni romuja ole. Eiku aaa. Nythän mä vasta sen hoksasin. Jos hoksasin. Ja siis niin. Nyt pitää testata tuosta, että se on mitään muutosta. Okei, ei tule. Tää on todella ihana. Pekkas reppu. Olikohan. Ja sit mä otan varmaan tällaisen ihanan kamman tänne etulukeroon, että jos pitäis esimerkiksi aika koulussa harjoita tukkaa tai jotain, niin sit tämä on tälle. Ja tää on siis tällainen tetsarin, tällainen teacher, vai mitä se sanotaankaan. Tällainen ihan super, hyvä harja. Tällainen. Ja mun nämä mun siniset hiukset on ihana. Ja siis mun kani on purenut tätä tästä, että joo. Se on purenut aika muutakin kohtia tästä. Ja piikkejä on purenut, mutta joo. Ja haluaisitteko te sellaisen ihanan kanin sellaisen teenage-videon, miss, tai ehkä voisitte tähän bloginkin ehkä enemmän. Tai jotain, tai ehkä oma Insta. Ja niin, kätille voisi tehdä. Se on ennenkin esiintynyt. Onkohan se tuosta 10 tilaa spessussa? Mietin, sitä niin vähän aikaa, tuli 10 tilaa täyteen ja nyt on 20 tilaa. Viime videossa oli 19. Ja niin. Oikeasti 20. Tää on tullut näin nopeassa ajassa. Ja niin. Mun se video kannattaa käydä tsekkaa. Ja oikohan se Kätin häkin esittely video, se on ihan mun ensimmäinen video. Sekin kannattaa käydä tsekkaa, sinkin on Käti. Ja Käti on sen ihana mustakani, se on tosi sepä. Ja niin, se on tosi ihana. Ja, mutta millaisenkaan poika siellä syntyy raudan harmaan kanin kanssa? Ja musta tuntuu, että se ei valehtele. Ja tää kouluvideo tos muuttukin kanin kantavuudessa videon. Mikä missä kanin on kantava ja jotain sellaista. Tää video taisi muuttua sellaista. Mut siis joo. Tekeminen vaan koko ajan pitäisi. Mut siis mä voisin kuvaa oman videon. Koska niitä kanin astutuksen merkkejä on aika paljon jo tullut esiin. Mutta joo. Tää video taisi olla tässä. Musta tästä tuli hirveen lyhyt. Totas ei tullut, kun mä hypätin puolitoista kaneista. Niin joo. Mut joo. Tässä on mun ihana koulureppu. Mutta tuo koulureppu oli pääasia ja se on perus roosan värinen kansio tulee mukaan. Ja siinä on itse asiassa mun kaikki kynät, paitsi ehkä värikynät tulee vielä
mukaan. Mulla ei nyt niitä oo tässä. Ai niin, viivotin unohto näyttää. Ja mun viivotin on täällä. Hitsi. Ai. Ja tällainen kiva taipua. Viivotin tällainen, jonka merkki on Flexi. Tällainen. Flexi, eikö se ole sellainen, tiedätkö? Mä käytän mun kanjassa sellaista Flexiä. Se on oikeasti koiralle tarkoitettu. Tässä kännykissäkin ja koneillakin voi käyttää, mutta siis mä käytän mun kanjassa sellaista 3 metrin. Sellaista, joka on varmaankin. Mutta siis joo, tässä on 17 tällaista hieman juttuja. Siis tällainen orassi. Mulla on viime vuonna sininen, niin mä haluan orassi. Ja siinä on mun kaikki taivuttavat viivuttivat ollenkaan. Mut siis joo, tää pitää lisätä tänne penolle. Tässä on loppu. On seraminen. Ja sen takia tän on ollut tuota taivutettava, koska normaali viivutin se ei taivurista menee rapsataan rikki tai penollis. Tää on sellainen penolle. Tää ei just kuten... Näin. Mutta joo, otan ihan sikainnolla koululla. Ja sit avaimet tulee kans tonne. Ja joo, otan etulokeroa varmaan. Mut kiitos kun tykkäsitte. Kiitos kun katsoitte siis. Ja pistäkää peukkuopista, jos tykkäsitte. Tärkeä kanava tuot ahdottu, jos se vetää oksessa. Ja muistava 30 tilaajan arvata, joka tulee ehkä. Se on ehkä, mutta silti. Ja kiitos kun katsotte myös tänne saakka. Moi moi! Joo.